Ja terve taas tänne Rauniiden aarteita Romuista rakkaudella ohjelmasarjan pariin. Tänä on sitten löysin tuommoisen proppi melassiglykoli. Vahva uutuus, Finevos Ak. Rehun lisäainevalmisten märehtiöiden veren sokerinpitoisuuden kohottaminen. Eli tämä oli nestemelanssia, nestesmäistä sokeria, jota lehmille syötetti aikaan. Tuosta tullaan. Oikeastaan kaikki liittyy noihin lehmiin ja kaikki paskat ja liiköt ja kaikki. Niistä tullaan meidän lehmät mieleen. Semmosta se on. Lehmät oli siihen aikaan, niin nehän se oli se pian elinkeino, ne lehmät. Se on se melassia, niin äithän se teki suurukset niille. Ja lehmät söi sitten suurusta ja lypsivät. Tuo sokeri, niin sehän oli hyvää, ne lehmät tykkäs tuosta melassia. Meillä on tuolla melassipönttöjäkki jo aika paljon. Se oli, nyt on melassipöntöt, niin en tiedä minkälaista nykylehmät syö, vieläkö melassia syöttävät niille. Niin se oli. Se oli semmoista aikaa se. Mutta noista tullut lehmät ja me vanahukset ja navettahommat ja meidän lehmät ja kaikki lehmiin liittyvään niin tullut mieleen. Niitä on aika paljon ollut tuolla. Paljon erilaisia noita melassia ja muitahan ne syötti niille. Semmosta ne ajat ovat menneet.